olen Janne Porkka, hyvää iltaa täältä Atlantic Centeriltä. Täällä oli tänään todella jännä matsi. Heavyweight Championship. Ja sitten ensimmäisenä voittaja Ari Ryhänen, The Killer! Päivä Ari, mitenkä? Tai Killer, mitenkä matsi sujui? Oi vittu, ei ollut mitään vastattavaa. Tällainen vakiokysymys tähän, että miltä nyt tuntuu? No ihan välttämättä. Tässä annettiin mulle tällainen vaativa tehtävä, tulla antaa palkintoa. Tässä on sulle, siinä on kuule Haymaker ja Knockout-palkinnot ja tästä saa paljon rahaa vaan, tää on sellainen. Se on tosi arvokkaan, otan sekin. Ja sitten vielä, Mikä tää on? se on sellainen rahaa-palkinto. Pidä sä. Mä en tää paljon. Ja tässä on vielä sulle tämä voittamaton palkinto. Thank you! Nyt otetaan ohjelmaan mukaan päivän looseri, The Motherfucker, Ville Peltonen! Missä? Entä Ville saapuu? No niin, pojat, ihan rauhassa nyt tässä, kuinka tästä uusi matsi tässä syntyä kohta. No niin, no Ville, mitä nyt tuntuu tällaisen, sanotuisinko, en nyt voi sanoa tiukan matsin, mutta matsin jälkeen kuitenkin. Very fantastic. Vai että niin? Tulikos tippuiko hampaita matsissa? Never. Aivan. Ari, mitä sanoit nyt Villelle tämän voittosi jälkeen? Millä kielellä? Sanopa ruotsiksi. Minun därröt. Mitä Ville vastaa? Ilmeisesti. Arrivederci. Bonjour, motherfucker. Vastaako Ville tähän? Ville on hiljaa. Ja näin päätämme tähän tämän lähetyksen. Ari the World Champion. Että vittu, jos mä en ois ollut eilen vegetaristilinjalla, niin mä oisin voittanut. Kato tätä. Mä näen sen, se on ihan mitätön. No näitä oma. Mitä vittu? Näet sen? Sä tippuit ekassa erässä alta 0,4 sekuntia. Mitä se on väliä? Jos mulla ois ollut vettä juomana, niin ehkä ois tilanne ollut toisenlainen kilparadalla. Kilparadalla. Tän täytyy sulle paukku, joka on terästetty mun kusella. Face to face. Otappa juontaja siitä palkku. Kuule, Sieppinen. Se tosiaan saa. Mitä mä sanoin? Alta 0,4 sekuntia. Tää on mun! Tää on mun! Ja Janne Porkka päättää täältä. Kyllä! Okei. Loppuuko kameran kuvaus? Ei. Aja! Ja niin voi vähän tuohon menossa. Älä pure mua nyt! Killer on johdattaa mulla sen on vai kyllä niin vähän. Oi. Sellainen meininki, että kaikki kaatuvat ja... Älkää noin tosissaan. Killer on tällä hetkellä johdattaa. Nyt tulee tämä Motherfucker painaa päälle. Alla 0,4 sekuntia. Silti. Hyvä Oliks? matsi. Mä otin Saa ne tarjota. No mun reitaliaksi. Okei. Salvit eka drinkki. Niin, jotta tähän tää nyt päättyy, että Janne Porkka kiittää. Voi jumala.